tapahtui pieni muu ohjelmaan suunnan muutos, koska niin kuin oikeesti en, mä vannon, että mun ei eilen pitänyt tehdä tommosta lastenfilmi roskapussi unboxausta, vaan niin kuin mun piti tehdä eilen tää filmi. Elikkä tämä idän lohikäärme kuului eiliseen luukkuun numero 9, mutta koska ovikello soi, niin mä aloin sitten purkaa näitä tämmösiä typeriä lastenfilmejä siinä, mutta niin kuin, oli vähän vaihtelua kuitenkin, vai mitä? Sitä ei pidä kiistäminen. Mutta hei, tänään puhutaan luukussa numero 10 tätä Videospacein joulukalenteria, puhutaan tämmöistä elokuvasta kuin idän lohikäärme, ja mulla on tässä Showtimein VHS-julkaisu, mutta eipä mennä nyt asioiden edelle, vaan puhutaan ensin itse elokuvasta. Eli tämähän on semmoisen äijän ohjaama kuin Michael Schultz, ja tää on ohjattu vuonna 1985, tai siis tullut ensi iltaa. Tässä näyttelee semmonen äijä kuin Taimak, näyttelee Leroy Green nimestä nuorukaista, joka on kiinnostunut opettelemaan kungfua ja on kiinnostunut Bruce Leestä ja kaikista tämmöisistä, mutta eihän ihan niin pitkälle ei mennä, kuten niin kuin esimerkiksi tuossa No Retreat, No Surrender, että siellä alkaisi niin kuin, tiedätkö, Bruce Leen haamu kouluttamaan tätä kundia, vaan niin kuin, tässä vaan niin kuin, tämä homma pysyy ihan tämmöisessä fanitustasolla kyllä. Mutta tämä ei ole niin kuin, tämä ei silti ole mikään, niin kuin, mikään ihan hissukka filmi, koska siis tämä on ehkä yksi niin kuin, siis tämän törkeiten kasarifilmi, mitä mä oon ehkä ikinä nähnyt. Eli tämä on selvästi nuoremmille tehty filmi, tässä on paljon breakdanceia ja sitten yleensä tämmöisiä kasari-ilmiöitä, eli niin kuin, ja tämmönen MTV-sukupolvi-homman, se MTV-sukupolven kosiskelu on tässä niin kuin äärimmäisen vahvana tässä filmissä. Huomaa, että kun tää elokuva on tullut, niin MTV oli tosi iso juttu ja uusi juttu. Eli tässä on tämmönen tää nuorukainen, se opettelee kungfuuta, ja sitten tässä on tietysti, oi vittu, Shownuff, elikkä Harlemin Shogun, Shownuff. Kaikki, jotka on nähnyt tän elokuvan, ei voi olla muistamatta Shownuffia. Eli se tulee sisälle, sillä on semmonen jengi, sitten se esitellään, tulee elokuvateatteriin, missä tää Leroy on kattelemassa Bruce Leen, onko se nyt Fist of Fury? Se on sitä katsomassa, niin sitten tää Leroy tulee sinne jengiin, se tulee, että Who's the master? Shownuff! Ne muut huutaa. Who's the priest? Shownuff! Niin kuin siis, vittu mikä äijä, niin kuin siis tää on niin kuin, ja siis se tapa millä se pukeutuu, niin siis tää elokuva ei kerro niin kuin maapallosta, vaan tää kertoo jostain toisesta planeetasta, jossa niin kuin asuu tämmösiä kasari-ihmisiä. Tää kertoo planeetasta 80-luku, kyllä. Joo, siis niin kuin, oho, tää on kyllä aikamoinen teos. Ja niin kuin mä sanoin, tää on sitten tää Leroy, ja sitten on tää Shownuff, ja se Shownuff heti niin kuin vittuuntuu Leroysta, ja kun se on mukaan vitu hyvä karateessa Leroy, ja sitten Shownuff, ja vittu mä haluan hakata sen, ja sitten se menee etsiin Leroyta, ja sitten ne lopulta kidnappaa tämän hänen Leroyn uuden tyttöystävän, jota näyttelee Vanity, Laura Charles on sen hahmon nimi, ja sitten tosiaan näyttelee Vanity, niin sekin napataan sitten, ja sitten mä en vielä tästä puhunut ollenkaan, että tätä Leroy, Shownuffin on palkannut sitten tätä, tää niinku naapuruston tämmönen yliherra, eli Video King, vai mikä se on se, niinku joku video master, tai vittu kun mä unohdin tämän, mä just nimittäin katsottiin muuten joulupukin, jolta muuten, mennään kohta siihen. Jos katsoitte pikkujoululähetyksen, niin sain joulupukilta tämän joululahjaksi, niin Raulin ja joulupukin kanssa käteltiin tää pikkujoulun jälkeisenä aamuna sitten, tai no oikeastaan siellä oli jo iltapäivä, niin katsottiin se, niin se on se videomaster, joka on palkannut Shownuffia, ja sitten lopussa tulee sitten niin kuin välien selvittely. Mutta niin kuin sanottu, tää on vähän ehkä nuoremmille suunnattu elokuva. Tää on aika kesy, tää on PG-13, mutta herran jestas, tätä VHS on leikattu 3 minuuttia. Ainakin niin lukee täällä Videospacessa, niin kuin tää on jostain leikkaustiedot on haettu, että niin kuin
tässä luki että kysymyksessä Ruotsi K15 leikkauksen. No se ehkä kuulostaa enemmän järkeen käyvältä, koska siis kyseessä on oikeasti sikakesyfilmi. Ja siis tämän niin kuin elokuvan ansiot on ihan muualla kuin hienoissa taistelukohtauksissa, vaan niin kuin nimenomaan tässä kitschissä ja kasarimeiningissä, kasarimusiikissa, breakdanceissa, mitä ihmettä, pizzapuoteja ja musavideoita tässä tehdään. Ja niin kuin, tää Shownuff on justi niin överi äijä, ja sitten lopussa nää alkaa tappeleen, niin niiden kärsistä tulee salamoja, ja se on niinku vaan niinku nähtävä, aivan huikea suoritus tämä koko elokuva kyllä niinku minun mielestä. Ja Rauli oli taas sitten, no ei tää kyllä mikään kauhean hyvä filmi on, niinku siis, kuin joku ei voisi niinku tykätä tämmöisestä filmistä. Tää on niin jotenkin höperö ja sympaattinen filmi, että en mä oikein tiedä sitä niinku Laurin suhtautumista tämmöiseen huumorifläjäykseen oikeesti, niinku come on Rauli, have some heart. Tässä tosiaan sain joulupukki ja joulupukilta sain tämmösen Blu-ray, tää on espanjalainen Blu-ray, Ultimo Dragon lukee siinä. Ja kuvanlaatu on ihan ok, mutta tässä oli semmoinen ärsyttävä kiusallinen vika, että tässä oli ääniraita jotenkin myöhässä, niin kuin siis oikeesti, se on tosi rasittavan kuulosta kattolla. Siis, ja siis musta tuntuu, että mitä enemmän pidemmälle sitä niin kuin elokuva kuluu, niin se menee enemmän ja enemmän epäsunkkeen, että voisiko tässä olla joku NTSC-paloero tai joku semmoinen, en mä tiedä, mutta joku oli kyllä ryssinyt tämän julkaisun. Mutta muuten ihan hyvä julkaisu, ja tämähän on siis leikkaamaton toisin kuin tämä Rupinen Showtimein VHS. Ei tätä nyt kauheasti kyllä nykyään tunnu ainakaan liikkuva, ja eikä ihmekään. Siis tää on piru hauska filmi, ja tosiaan niin tää on siis niin kuin, tää on kasarimpi kuin kasari itse tämä leffa kyllä, että ilman muuta jos kasariestetiikka niin kuin innostaa, niin tää on semmonen elokuva, mikä kannattaa ilman muuta tutustua. No ei sitä, tätä ei millään voi ottaa kauhean tosissaan, mutta kuitenkin jos on vähän tällainen huumorimieltä, toisin kuin Raulilla oli, niin tutustu ilman muuta tähän videoon sitten, Ultimo Draconiin, joo. Kyllä. Yeah. All right. No niin, tämmösiä tällä kertaa. Onneksi nyt ei malauta. Ui vittu. Ei. Siis tämmösiä tällä kertaa. Onneksi tällä kertaa ei ovikello soinut eikä mitään muutakaan ikävää tapahtunut, paitsi nyt vähän mitä nyt vähän toi putos tohon ja käynnistään niinku ton introsekvenssin, mutta se on pientä kuule. Sillä ei ole niin väliä. Pääasia on se, että te viihdyitte toivottavasti. Ja että niin kun kuule, nyt ollaan jälleen yksi päivä lähempänä sitten joulukalenterin viimeistä luukkua. Eli 24. Eli tässä on vielä 14 luukkua jäljellä. Eli todellakin niin pistä peukkuja ja tilaa kanavaa. Ja tilaa kanavaa, jos ei se ole vielä tilattu. Ja tosiaan niin katso sitä liity kanavan jäseneksi nappia. Että mitä sieltä löytyy, jos haluat tukia näitä tämmöisiä videoita. Nimittäin joulukalenteri nyt kuluttaa mun aikaa tässä, mutta kyllä on tulossa. Sitten viimeistään ensi vuoden puolella on tulossa kyllä huikeita filmisessioita sitten tällä kanavalla. Että niin kuin pysykää hän kanavalla ja hei, pitäkää oikein mukavaa loppupäivää sitten. Ja pitäkää hauskaa ja semmoista. Moro! Getting ready to eject it.